Olemme nyt täällä Mansikkamäen koulussa ja vieraana on koripalloilija Ville Kaunisto. Ville, kiusattiinko sua pienenä koulussa? Ei mua varsinaisesti ole kiusattu, mutta on aina ollut luokan ja koulun pisimpiä ja niitä niin kuin, joka ei ole ikinä päässyt piiloon periaatteessa, että aina pää on näkynyt kaikkialla. Se on totta kai aiheuttanut sellaista pientä jännitystä ja ehkä pientä naalihailuakin. Onko jotain erityisesti jäänyt mieleen? Ei varsinaisesti, ennemminkin vaan sen, että muistaa, että kuitenkin niin kuin nuorena on, niin kuin varmaan kaikki on vähän epävarma itsestään ja sellainen vaan, ettei ikinä niin kuin oikein päässyt suojaan mihinkään, koska se pää heiluu aina kaikkeen yläpuolella, niin se oli raskasta välillä. Tuleeko sulle mieleen jotain muita tapauksia koulussasi, kiusaamistapauksia meinaan? Ei varsinaisesti, että totta kai siellä on ollut tilanteita, missä olisi voinut toimia fiksummin. Mutta pääasiallisesti meillä on ollut mun mielestäni aika hyvä henki luokalla aina. Ja meillä oli urheiluyhdistävä tekijä, joka nosti niin kuin sitä luokan yhteishenkeä. Ja mä ainakin muistaisin, että meillä on ollut suhteellisen hyvä meininki. Mitä koulua sä kävit? Mä kävin Turussa Ilpoisten ala-astetta ja Puropelon yläastetta. Onneksi muistin nimet. Hyvä, kiitos.